Tässä on Kanda Saunalabin miesten puoli Oke Sauna. Näitä saunoja on 3. Saunoista ensimmäinen on yhden henkilön japanilaistyylinen sauna, jossa lämpö on noin 68 celsiusta. Vähän löylyä. Toiseen saunaan mahtuu 6. Ja sauna on lämpimämpi, noin 87 celsiusta. Täällä on myös erilaisia löylykauhoja. Viimeinen sauna on myös 6. Sen lämpö on 72 celsiusta. Saunassa on vihtoja. Tuoksuu ihanalta. Kylmältään sijasta täällä on jääsauna. Lämpötila on -25 astetta. Tuntuu ihan Suomelta talvella. Suomen saunan jälkeen ulosmeneminen on yleistä talvella. Kiitos kun katsoitte. Ensi videossa näytän Ike-saunan.